Tänään kuvataan hirviöitä. Jarno, sinulla on kyllä pipo päässä sisään tiloissa. Sinä olet vähän pettynyt tästä, mutta ei se haittaa kuule, jos tehtäisiin sinulle joku sähkösokkihoito vaikka. Voi tehdä katsetta laskea sitten tuohon ihan suoraan. Joo, hyvä. Kyllä. Sähkösokkihoito. Ja Samiko sinne tuli taakse. Minä en aivan näe hänelle myös sellainen joku aivan mahtava sähkösokkihoito vaikka. Mitä näitä nyt on? Viimistele oikein käsillä, että yes! Tulee se sähkö. Sieltä se tulee ja sitten se iskee ja kaikkea hienoa tapahtuu. Loistavaa.